mun vähän säätää tota mun toista asetta. Mitä sä teet? Mä laitan sen valmiiksi ampumiskuntoon. Ampumakuntoon. No niin, shrinkkaa kohta uudestaan. Se on niistä aloilla, mistä mä äsken lähti. Ah, se on... Mammuta. Ah, suomattu. Mistäkään päin se ampuu? Osaatko sä sanoa? Ei. Yritä selvittää mun osu. Se, sillä on silu. Napsu ihan vielä. Osuukin. Kuoli. Mä en tiedä yhtään, mistä se on. Ei mullakaan hajuakaan, mä vaan kuulin niinku. Tää on ihan tosi vaikea tilanne, kun... Au, nyt mä näen sen tyypin. Se tulee luuttaa sun ruumista kohta. Ilman muussa. Se ampuu sun takkaa. Joo. Joo. Se ei yhtään tajua, että mä oon täällä. Kuoli. Nice. Vittu, tosta SVD:stä lähtee kova ääni. Mm-hmm. Se vaan tuli, se vaan meni niinku makaamaan siihen sun ruumiin viereen luottaa sua, niin mä ammuisin. Kolme panosta tarvii SVD:llä, että se kuoli, vaikka tästä ei ollut kuin 50 metriä matkaa siihen.